Itse ainakin sain semmoisia yöpsykooseja, että mä olin välillä huutaa yöllä. Kerran mä lähdin melkein ovesta ulos yöllä, että kavereiden piti pysäyttää mut, kun mä olin unissa. Niin mä en muistanut itse mitään. Moro, se on Ara täällä taas ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Mulla ei aikoihin videoita tullut ja syy on tottakai tämä. Eli niin kuin varmaan moni tietää, niin meikäläinen on armeijassa tällä hetkellä. Armeijasta ei valitettavasti paljon pysty mitään videoita kuvailee, mutta te ootte kysellyt multa tosi paljon IGDM:ssä ja muualla armeijasta kaikenlaisia kysymyksiä, niin mä saan idea, että tehdään tämmönen armeija Q&A-video. Ja jos teitä muutenkin kiinnostaa mun armeija elämä enemmän, niin käy ottaa mun kaikki somet haltuun. Instagram @ArttuLaitinen, siellä on aina välillä kaikenlaisia storeja intistä. Ja TikTok @ArttuAlvelaitinen, siellä on livejä aina kun kerkee pitää ja kaikki muita hauskoja TikTokkeja armeijasta. Ja tottakai myös Snapchatti, sinne tulee kaikenlaista ihan random settiä armeijasta sen mukaan mitä pystyy ja saa kuvaa. Armeijassa ei valitettavasti hirveän paljon saa eikä kerkeekään kuvaa. Käy ottaa ne somet haltuun, jos kiinnostaa mun elämä siellä. Mutta nyt ei muuta kuin mennä katsoa, että mitä kysymyksiä te olette kysynyt. Pakko ottaa vähän kahvia, kun armeijasta ei hirveän paljon kahvia saada, vaan aamupalla saadaan kahvia. Yleensä tekään kerkeen juoda, kun on niin vähän aikaa. Ja viikolla kahdella viikolla me ei saatu ollenkaan kahvia, kun oltiin vaan ulkona syömässä koko ajan, niin pakko nauttia nyt kahvia samalla. Ensimmäinen kysymys on varmaan eniten kysytty kysymys, että onko armeijassa rankkaa, niin kyllä siellä oikeasti on yllättävän rankkaa, varsinkin nyt kun on korona-aika, jolla on oltu, esim. Viimeksi oltiin 5 viikkoa kiinni kassulla ja ei päästy iltavapaille ollenkaan, ei päästy sotkuunkaan montaa kertaa. Niin kun 5 viikkoa on putkeen siellä kasarmilla tai metässä, niin kyllä se on yllättävän rankkaa niin kuin henkisesti ja muuta. Mutta välillä se on ihan rentoa, välillä rankempaa, että en tiedä millaista normaaliolosuhteissa olisi, mutta kyllä mun mielestä korona-aikana on aika rankkaa. MP Intti safkat, niin mun mielestä ne on oikeasti ihan yllättävän hyviä ollut, mutta vähän liikaa sianlihaa, että sianlihaa ei oikein natsa, se ei oikein mun juttu, mutta muuten on ollut ihan ok. Ja kysytte, että mikä on mun lempiruoka Intissä, niin ehkä rehellisesti jopa hernekeitto, kun se on semmonen tuttu ja turvallinen, tietää aina mitä se on, kun välillä on semmoista ruokaa, että katsoo, että mä en niinku oikein tiedä mitä tää on. Niin hernekeitto on semmonen varma valinta, että se on varmaan mun lempi Intti-ruoka. Onko kunto kasvanut armeijasta, niin mä en oikein osaa sanoa. Ei se on varmaan huonontunut eikä kasvanut, mutta kyllä mä oon vähän päässyt lihoamaan, ainakin paljon tullut TikTokissa kommentteja, että sixpack lähtenyt ja muuta. Mutta mä en tiedä, onko sinänsä armeijan vika vai sen vika, että tulee syötyä vaan niin sairasti karkkia ja suklaata siellä, kun hajottaa. Et mä en oikein tiedä. Mikä sun sotilasarvo, niin sanotaan näin, että tyhmä saa olla, mutta ei tykkimies. Ja meikäläinen on varmaan molemmat. Paljonko siellä on vapaa-aikaa päivisin, niin se vähän vaihtelee, mutta aika vähän. Et alkuun oli vain joku pari tuntia päivässä ja nyt loppukohde on ollut ehkä jotain 4 tuntia päivässä, mutta aika vähän kuitenkin loppujen lopuksi. Saisi olla kyllä vähän enemmän mun mielestä. Kuka kuorsaa koviten, niin mun mielestä kukaan meidän tuvassa ei oikeesti kuorsannu, mut itse ainakin sain semmosia yöpsykooseja, että mä olin välillä huutaa yöllä, varsinkin ennen haaveet kaatuu päivää, eli ennen sitä päivää, kun saa tietää, että kauanko palvelee ja mihin palveluspaikkaan menee alkaskauden jälkeen, niin ennen sitä päivää mä sain jotain ihme paniikkikohtauksia yöllä, että kerran mä lähdin melkein ovesta ulos yöllä, että kavereiden piti pysäyttää mut, kun mä olin unissani, niin mä en muistanut itse mitään, että aamulla mulla kysyttiin, että Laitinen, mitä sä oikein sekoilit siellä yöllä. En tiedä, mut kukaan ei kyllä kuorsannu, mut mä pidin kyllä meteliä muuten. Melkein joka yö tuli sehtua kuulemma. Mikä on ollut paras hetki armeijassa, niin itellä paras hetki oli haaveet kaatuu päivä, kun se ilmoitus seinä oli meidän palvelutuspaikka. Mä menin kattoon sen ja mä näin, että 165 ja Arttu Laitinen. Mä huusin niin kovaa, koska mä halusin niin paljon päästä puolella vuodella, että pystyy taas tekemään videoita teille. Ja te tilatkaa kanava sen kunniaksi. Mä pääsin puolella vuodella, eli jouluksi kotiin ja alkaa tulemaan taas videoita enemmän kuin koskaan. Mutta se oli mun paras hetki Intis, kun sai tietää, että puolella vuodella selvii. Parin kaverin kanssa alettiin aika kovaa huutaa ja hyppimään siellä käytävällä. Siinä oli tunnet. Ja tuohon äskeiseen liittyen täällä on kysytty, että kuinka selvitä puolella vuodella armeijasta, niin meillä ainakin oli silleen, että mitä paremmin veti ja paremmat valintapisteet, niin paremmat saumat oli päästä sinne, minne itse haluaa. Eli kaikki, jotka haluaa päästä puolella vuodella, niin suosittelen vetää vaan kunnolla ja tekee parhaansa kaikessa, niin se auttaa kyllä siihen, että pääsee mihin haluaa. Ja sit kannattaa kans, niin kun jos on jotain syitä ja muita, niin kannattaa kertoa ne, perustella hyvin ja oikeesti avata niin kuin suu siellä niin kuin ihan rohkeasti, että jos on jotain syitä, miksi päästä puolella vuodella. Mä tein silleen, niin mä pääsin puolella vuodella, niin tehkää silleen. Kuinka kauan yleensä ehtii nukkua, niin jos ollaan kasarmilla, niin parhaimmillaan varmaan 7,5 tuntia, jos menee heti nukkumaan, kun pääsee. Itse nukun ehkä yleensä noin 6 tuntia, kannattaisikin nukkua enemmän, niin jaksaisi paremmin. Mutta sitten taas metässä, kun ollaan ja on kaikki vahtivuorot, kipinävuorot, mikä lähivartiovuorot ja kaikki nää, niin silloin tulee ehkä nukuttua joku 2-4 tuntia yössä parhaimmillaan. Että se onkin sitten vähän rankempaa hommaa kuin metässä ollaan. Mikä on parasta Intissä, niin uudet kaverit on todellakin parasta ja sitten ehkä semmonen yhteishenki tai semmonen meininki, mikä siinä on, kun ollaan vaikka metässä leirillä ja muuta, niin kaikki on siinä samassa veneessä, niin kyllä siinä on jotain semmoista tunnetta, mitä ei melkein missään muualla voi kokea, semmoista jotain yhteishenkeä ja muuta, niin se on ehkä kaikista parasta siellä Intissä. Ja sitten myös lihaskunto, tällaiset treenit, mitä on aina välillä, lenkit sun muut, niin niistä mä tykkään, koska niistä niinku hyötyy oikeesti niinku normaalinkin elämää, että kunto saattaa mahdollisesti vähän parantua.
Sitten totta kai sotku on paras asia, todellakin ilman sitä ei pärjäisi. Kasarmivapaat, pokerin pelaaminen, futista ollaan oltu pelaa. Me oltiin kerran pelaa pesistä, se oli niinku parasta. Onko sun mielestä ok, että naiset menee armeijaan? Niin mun mielestä todellakin on ok. Ja mä kyllä arvostan ihan sikana, jos naiset menee, koska ne tulee sinne kumminkin vapaaehtoisesti. Ne voisi tehdä ihan mitä vaan muuta, mutta ne menee armeijaan. Niin mun mielestä on aika leijä, jos naiset menee armeijaan. Yleensä naiset aika hyvin ja vetää aika hyvin, että iso respect kyllä kaikille naisille, kun menee. Itse en välttämättä menisi, jos ei edes pakko mennä. Monelta armeijassa pitää herää ja tottuuko aamuihin, niin 5.30 on herätys kasarmilla ja ei kyllä, mä en kyllä totu. Et joka ikinen aamu tuntuu ihan niinku yhtä pahalta tai pahemmalta vaan aina. Et joku sanoo, että tottuu, mutta itse on kyllä se mieltä, että ei niihin totu, mutta kyllä se päivä siitä lähtee lopulta käyntiin sitten pikkuhiljaa, mutta se aamu, se on jotain, siihen ei kyllä totu. Niihin ei totu. Onko armeijassa jännittävää kautta pelottavaa, niin kyllä pakko myöntää, että ekat ammunat, kun oli kovat piipussa, niin vähän kyllä jännitti. Ehkä pelottanut, mutta vähän jännitti. Mutta hyvin se meni, ne onneksi tehdään tosi hyvin ja turvallisesti. Ja sit pelotti kyllä vähän, tai en mä nyt tiedä pelottavaa, mutta kyllä kun on metässä, siellä on ihan pilkkopimeitä, sä oot siellä vartiovuorossa, niin kyllä siellä alkaa vähän kuulee ja näkee jotain omia ääniä, kun on tosi väsynyt ja alkaa melkein näkee vähän harhaa, niin kyllä se on vähän pelottavaa, mutta vähän jännitystä elämään tulee siinä. Ei se pahasta. Montako aamua vielä jäljellä? PS, ootan sun videoita innolla, niin ihana kuulla, että ootat mun videoita ja aamuja on tällä hetkellä, kun tätä videon kuvataan, niin 107 enää jäljellä. Kolmasosa on suoritettu, eli ei oo enää niin paljon jäljellä, niin ei mitään hätää. Älkää unohtako, mun videoita tulee taas heti joulun jälkeen. Paljon on kysytty, että aiotko kasvattaa taas letin armeijan jälkeen, niin mä en rehellisesti tiedä. Mä oon yllättävän paljon, kun tykkään tästä mun lyhyistä hiuksista, ette ole välttämättä edes nähnyt näitä vielä, tää on eka video lyhyillä hiuksilla. Niin mä en tiedä, mä oon alkanut tykkää näistä yllättävän paljon, mut kyllä mä vähän ikävän myös pitkiä hiuksia. Et kommentoi alas, että pitäisikö mun kasvattaa uudestaan pitkät hiukset armeijan jälkeen vai ei. Mä haluan tietää, mitä mieltä te ootte, koska mä en välttämättä saa itse päättää, niin kommentoi. Onko kartsataidot hävinnyt, niin rehellisesti alkaa olentaa. 5 viikon jälkeen, kun meni Mauimalla, niin tuntuu, että ei oikein mennyt lähteä hypyt, mutta saan nää lähteä tässä loman aikana vielä paremmin. Et mulla on tulossa myös video täältä lomalta, missä on hyppyä ja muuta, niin siinä sitten näkyy, että onko taidot vielä tallella. Sitten Santtu on kysynyt, että jos sulla olisi 1 minuutti aikaa käydä sotkussa, mitä ostaisit? Niin mä ostaisin varmaan suklaapatukoita pelkästään. Tupli, Snickersei, Marsei, Twixei. Mulla oli tuolla metässä, kun oltiin Mosa-leirillä, mulla oli 40 patukkaa mukana ja kaikki meni ja mä oon ylpeä siitä. Et patukoita tulee kyllä vedettyä paljon. Alkuun menin tikkareita, mutta mä kyllästyin niihin jo vähän, niin suklaapatukoita ostaisin. Sitten Beetu Vuori kysyy täällä, että mikä on ollut aamusin keissi tähän mennessä. Niin Mosa-leirin viimeinen yö, 4. yö, meillä oli 5 hälytystä ja 2 niistä oli vielä vääriä hälytyksiä. Mutta joka kerta juostiin poteroa ja jotkut pitkät kaulukset, T-paita ja ase ja taisteluvarustus päällä, niin siinä kohtaa, kun oli joku 3 hälytystä ollut, ja mä olin vähän kuullut, että varmaan maksimissaan 3 hälytystä tulee, niin mä otin tiedäkö kaikki vaatteet pois. Mä olin tyyli boksereilla, ja sitten mä just tyyli on nukahtamassa, niin tulee hälytys, 4. hälytys, ja ei siinä auta muuta kuin saappaat jalkaa, ase mukaan, kypärä päähän ja poteroon täysin juoksumaan, niin kyllä se oli aika aamusta, mutta oli se ihan helmeä nyt, kun miettii, että oli siinä ihan fiilis, mutta se oli kyllä oikeasti aamu siitä, mitä tähän mennessä on ollut. 5 hälytystä yöhön, niin sen lisäksi, kun oli vartiovuorot, niin voitte varmaan laskea, että ei montaa tuntia nukuttu siinä yönä. Ei todellakaan. Mietitkö missään vaiheessa sivaria armeijan tilalle, niin yllättävän paljonkin mietin sen takia, että olisi pystynyt paremmin niin tekemään YouTubea ja muutenkin näitä omia juttuja siinä samalla, uimahyppää ja muuta. Mutta sitten toisaalta kyllä mä halusin kokea, että armeija on kyllä tosi tyytyväinen, että lähin armeija, varsinkin nyt kun pääsen 1,5 vuodella. Kyllä mieluummin on 1,5 vuotta armeijassa kuin 1 vuoden sivarissa. Ja myös se, että sivarissa tehdään tämmöisiä niin normitöitä ilman palkkaa ja armeijassa on sama homma, mutta armeija on niin erilainen juttu, että jotenkin on se paljon mielenkiintoisempaa olla armeijassa ilman palkkaa kuin sivarissa. Ja varsinkin kun pääsen 1,5 vuotta. Niin on kyllä todella tyytyväinen, että lähdin armeijan enkä sivariin. Mikä on tullut yllätyksenä mulle armeijassa, niin aika monikin asia, että se on oikeasti yllättävän vanhaan aikaista se meininki silleen vieläkin. Et siellä on kaikenlaisia käytäntöjä ja tapoja, mitkä on vähän niinku outoa, mitkä on tullut yllätyksenä. Ehkä semmonen sotilaskuri ja semmonen, niin kyllä se tuli vähän yllätyksenä, että kuin tarkkaa siellä ollaan niinku kaikista jäkkö tällaisista näin, ettei toi oo tossa tai ehkä kaikki tosi pikkujuttuja. Mikä on aikaisin herätys, milloin oot herännyt ja kerro backflip counter armeijan aikaan? Niin aikaisin on varmaan metäs silleen, ettei mennyt sen jälkeen enää nukkumaan, niin jos 3:00. Ja backflip counteri, silloin alkuun tuli vedettyä koko ajan tuvassa ja muualla backereitä, kun oltiin jossain urheiluvarustuksella tai jotain, niin vedin koko ajan backereitä. Mutta loppuukohdin oli niin paikat jumissa ja rikki, että ei kyllä jaksanut vetää, mutta kyllä mä varmaan 100 backeria on vetänyt tuolla kasarmilla jo.
tähän mennessä. Mitä tarvitsee kautta kannattaa ottaa mukaan, niin itsehän olin ihan pihalla, mulla ei ole niinku yhtään mitään mukaan, kun mä lähdin sinne, mutta ainakin kannattaa ottaa mukaan puukko, kello on erittäin tärkeä, mulla ei ollut sitäkään mukana, kun mä menin sinne, toi taskulamppu, tulitikkuja, paljon karkkia, suklaata, juomia, sipsiä, kolikoita, limsa-automaattia, rahaa sotkuun, rakkolaastareita, kengän pohjalliset, kannattaa ottaa ainakin 4, 2 maihareihin ja 2 saappaisiin, puhelin, erittäin tärkeä, airpodit, erittäin tärkeä, matkalatureita todella paljon, kannattaa olla ainakin 3 matkalaturia, niin pärjää metässäkin. No siinä on varmaan tärkeimmät. Nää kannattaa ottaa mukaan kaikille, jotka lähtee tammikuussa inttiin. Aamujalla teille. Ja viimeisenä kysymyksenä vielä, että mitä vinkkejä niille, jotka on aloittamassa armeijan, niin mä haluan sanoa teille, että lähtekää sinne oikeesti positiivisella mielellä. Koittakaa niinku kaikesta huolimatta pitää niinku ottaa se niinku huumorin kautta. Koittakaa nauttia siitä. Pilke silmäkulmassa. Se ei oo niin vakavaa, älkää ottako sitä liian vakavasti. Mutta tehkää silleen kunnolla ja niinku vetäkää hyvin, niin se on paljon hauskempaa ja paljon helpompaa. Ja silleen te pääsette myös sinne paikkaan todennäköisemmin, minne te haluatte päästä siellä armeijassa. Ei se oikeesti ole niin vakavaa ja se on välillä ihan hauskaa. Eli ei muuta kuin tammikuun monneille, niin pitäkää hauskaa. Siinä oli kaikki kysymykset tältä erää. Kiitos paljon kaikille kysymyksistä, oli paljon hyviä kysymyksiä. Kommentoi alas, jos haluat tehdä part 2 jossain vaiheessa, koska tää oli kumminkin vasta pieni pintaraapasu tosta armeijan elämästä, että mitä kaikkea siihen kuuluu, niin voisi ehkä tehdä joskus uuden video, missä kertoo sitten vähän vielä enemmän yksityiskohtaisesti armeijasta. Ja kiitos kaikille katsojille, kiitos tilaajille, 40 000 tilaa on tullut rikki. Koitan saada 50 000 tilaa täyteen, niin voisi tulla joku hullu 50 tilaa spessu. Joten käykää tilaamassa kanavasta vielä tilannut ja tykätkää myös videosta. Tää oli vähän erilainen video tällä kertaa kuin normaalisti. Sori kaikille, jotka odotti jotain vähän actionia ja muuta, mutta ei hätää, täällä lomalla mä kuvaan myös vähän semmoista normaalimpaa vlogityylistä videoa, missä on sitten hyppyjä ja kaikkea muuta. Tulee varmaan jossain vaiheessa tän videon jälkeen, niin käykää katsoa sekin sitten. Mut ei tässä muuta, tää oli tässä, kiitos kun katsoit, nähdään ensi videossa, se oli Ara, se on moro. Se on pakko tehdä. Koitetaan. Just. Sä sille. Mä en pari taivoa. Se hullu. Tai mikä? Tai sitten varmaan. Shit. Tämä on kiva tällä ennen nukkumaan mennä.